Olemme kummelielokuvan kuvauksissa ja näissä kesäisissä rantamaisemissa on koolla meillä Toukan perhe. Mitkäs teidän nimet ovat? Minä olen muistaakseni Isaskar. Hesekiel. Metusalem. Jeremias. Mitä te olette puuhailleet tänään? Niinku pääasiassa. Niin, pääasiassa. Tänään laitettiin hesalaiset kyrpänaamat tästä. Niin järjestyksen. Vitalikkoon. Miksi? Hermon kävi. Mulukkuja. Täysiä mulukkuja. Niin. Mis ne karhut on? Nyt alkaa niin sanottu pyhä sota. Miten te jatkatte nyt tästä eteenpäin? Hyvin.